ganza maailmassa. Jeesus vain yksin voi sulle antaa toivoa, uskoa. Maailma lapsiaan lyhavoittaa. Jeesus voi ilon elosi antaa taivaankin lahjoittaa. Oi Jeesukselle syömmesi avaan. Tuskaa ja surua elosi on. Ovella seisoo Jeesus ja ottaa avaa jo onneton. Takkasi raskas ja tuskaisa on. Jeesus se poistaa kyynelet, kuiva kantaa sun valohon. Jeesukselle syömmesi avaan. Kuulen nyt ääntänsä kutsuavan. Pilvet miuskon taivaasi peittää kohta pois kaikkoa. Jeesuspa iäisen rauhan sul suo. Tuo nyt jo takkas tuntosi, sairas kolkataan ristin luo. Oi, Jeesukselle syömmesi avaa. Oi, Jeesukselle syömmesi avaa. Amen. Uskon taivaasta puhuttiin tässäkin laulussa. Ja niin kuin oli siinä isämme rukouksessa, just on niin mukava sanoa, että isämme taivaassa, kun se on niin suomalainen ilmaus. Niin kuin Raamattu sanoi, että sen tähden olkoot sanasi harvat, niin jos sanottaa isää meidän, joka olet taivassa, on 5 sanaa, mutta kun sanottaa isämme taivaassa, niin siinä on vain 2 sanaa ja kaikki asiat on siinä. Samat asiat. Ja se on puhtaasti suomen kielellä sanottu. Niin uskon taivas on sydämessä. Uskon taivas on jokaisen sydämessä. Isämme on ihmisen sydämessä. Minä ja isä tulemme hänen tykönsä. Ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Mitenkä se tapahtuu? Sinetöinnin kautta. Jumalalle ihminen sinetöidään pyhässä hengessä. Isä, poika ja pyhä henki on pyhän hengen kautta ihmisen sydämessä ja elämässä. Yksi suuri täydellinen jumaluus, Jumala meidän kanssa. Aikoinaan tämä käännöstyöporukka oli siellä tekemässä tätä suomalaista käännöstä. Ja sitten siellä oli sakkia, jotka koitti selittää, että tämä sana Kristuksessa, niin se pitäisi muuttaa siitä Raamatun käännöksestä. Sana Kristuksessa. Siihen aikaan oli semmoinen kaveri kuin arkkipiispa Johansson. Niin hänen korviinsa, kun tuli tämmöinen sana, niin hän sanoi, että vain minun kuolleen ruumiini yli. Vain minun kuolleen ruumiini yli. Muutetaan tämmöinen sana, että Kristuksessa. Ja niin se sana jäi sen aikaiseen käännöksi. Sitten myöhemmin tuli semmoinen kaveri kuin A.T. Nikolainen. Ja hän sai sitten ujutettua muutoksen muutamiin kohtiin läpi, että Kristuksessa sanan sijaan muutettiin jotakin muuta.
mutta Johansson oli silloin jo haudassa. Hänen kroppansa lepäsi haudassa ja hänen henkensä toivon mukaan taivas. Tämmöisiä ihmisiä, jotka haluavat ilmaista ihmiset ja itseensä Kristuksessa Jeesuksessa, niitä pitää olla seurakunnassa tänäkin päivänä. Kristuksen ulkopuolelta ei löydy mitään hyvää. Kaikki hyvyys kätkeytyy Herran Jeesuksen Kristukseen. Hän oli ennen maailman alkua Isän tykönä ja hänen kauttaan on kaikki luotu, mitä on olemassa. Ja ne on hänessä, pysyy voimassa. Näin Jumalan sana opettaa. Hän on selvittänyt tämän maailman asian jo ennen maailman perustamista. Kaikki on perustettu Jeesuksen Kristuksen varaan. Ja hän tuli ja syntyi ihmisen pojaksi tänne maailmaan. Ja jos joku sitä epäilee, niin pyytäköön sitä viisautta Jumalalta, niin se hänelle annetaan. Nyt saarnataan uskon sanaa Jeesuksesta, Kristuksesta, Jumalan pojasta. Ja sinä voit ottaa vastaan sen uskon sanan, jonka Jeesus on lähettänyt, sen uskon, jonka hän lähetti minun sydämeen ja teidän monien sydämeen. Meillä on monta todistajaa tänään, jos sanoisi, että kuka haluaa todistaa, nostakoon kätensä ylös tämän asian todeksi, niin monta kättä nousisi ylös. Meillä jo nousi ja se on selvää, että ihminen mielellään todistaa pyhässä hengessä Jeesuksen totuuden puolesta. Sitten uskon kautta, eli uskollisuuden kautta, ihminen ymmärtää tämän asian. Muuten sitä ei ymmärrä. Muistan, kun oli jumalaton, niin ajattelin, että tämä on vähän nöyryyttävää, että pitää uskoa, että ei tätä täysin tajua tätä asiaa. No sitten koin sydämessäni, että se on totta ja oikein. Ja näin minun piti ottaa se kutsu vasta, jonka Jumala henki antoi minun hengelleni ja sydämeeni. Tie todistuksen siitä, että minä tarvitsen tämän pelastuksen, anteeksi, antamuksen, jotta matkalla tuli järve. Ja tarvitsen iankaikkisen elämän voiton Jeesuksessa Kristuksessa. Ja niin, sitten nostin Karjalan talolla ja Työväen talolla käden ylös ja ajattelin, että nyt on ilmoittauduttu Jeesusta seuraamaan. Ja tällä tiellä sitten pysytään. Sitten uskon kautta rupesi avautumaan nämä asiat. Tavallinen jumalaton syntisrakka löytää hirmu paljon ristiriitoja Raamatussa, niin kuin tämäkin. Klassinen esimerkki on se, että mitenkä siis Jumalan sana sanoo, että jos maailmaa ihminen rakastaa, niin miten Jumalan rakkaus voi pysyä hänessä? Ja kuitenkin Jumala rakastaa niin paljon maailmaa, että antoi oman poikansa, ettei yksikään, joka hänen usko hukkuisi. Mitenkä jumalaton ihminen selviää tämmöisestä ajatuksesta, kun se on hänen mielestään ristiriidassa? Tai jostakin muusta sanakohdasta. Meidän mielestä siinä ei ole mitään ristiriittoa. Maailman rakkaus on tämän maailman rakkautta, joka on paholaisen vallassa tämä maailma. Jumalan rakkaus maailmaa kohtaan on maailman pelastamista. Pelastava rakkaus. Ystävät, näissä ei ole mitään ristiriitoja, mutta ihminen ei luonnostaan ei löydä sitä johdonmukaisuutta, mikä Jumalalla on. Ajatelkaa, miten paljon Jeesus selvitti, kun hän selvitti kaikki asiat ja sitten hän huuti, että se on täytetty. Kaikki minun ja sinun asiat perusteellisesti joka yön ja päivän kanssa ja kaikki koko elämän asiat selvitettiin ennen maailman perustamista ja se tuli ilmi Golgatalla. Golgatalla sanottiin, se on täytetty. Viimeisinä vitsauksena selvitettiin ero Jumalasta. Jeesus otti kantakseen Jumalan hylkäämisen, vihan ja eripuraisuuden ihmisen ja Jumalan välillä. Kantoi sen ruumiissa ristipuhja, voitti kaikki asiat. Voitti, sai aikaan voiton riemun, sanoo sanaa. Voiton riemun.
Se ei ole pikkuasia, kun kaveri tulee taistelusta ja voiton riemuisena. Niin oli ylösnousemus, sitten todisti tämä asia. Nyt tuli Jumalan pojan voiton riemu. Ja sitten hän sanoi, ystävät, te saatte tämän voiton riemun omistaa minun kanssani ja tulla minun kanssani tähän voittosaattoon. Todelliseen triumfiin, niin kuin Roomassa oli näitä triumfia. Tulkaa voittosaattoon mukaan. Sen takia tänäänkin meidän ensimmäinen tehtävä on kääntyä Herran puoleen. Etsiä uskollisuutta Jumalan sanan mukaan ja uskoa Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä kaikki synnit anteeksi ja ikuinen elämä. Se on sinun tehtäväsi. Kuuntele uskollisuudessa Jumalan sana. Jos joku panee siihen jotain lisää, niin älä usko siihen. Jos se sanoo, että sinun pitää uskoa näihin lisäyksiin, niin se on antikristuksen henki, joka silleen sanoo. Sinun ei tarvitse uskoa muuta kuin Jumalan sanaan. Siihen, mitä on kirjoitettu, ja se on luotettavaa. Kiitos Jumalalle. Aina tuodaan rinnalle jotakin tässä maailmassa, että sana ei sellaisena kelpaa, mutta ystävät, Jumalan sanat ovat luotettavia sanoja. Ne on 7-kertaisesti puhdistettu. Ja Jumalan henki, kun tulee sinun sydämeesi, niin se antaa sinulle täydellisen sanan, mutta aina me ei ymmärretä sitä niin täydellisenä, mutta siitä yhä enemmän ja enemmän voi aueta uskollisuuden kautta Jeesuksen armon luottaen. Kiitos siitä Herralle. Jos me jotain toisen, kun tässä on tästä sodasta ollut kovasti puhetta, niin tuossa oli jo tuota rauhaa, et koskaan saa maailmassa. Ja sitten minä koitan tässä laulaa vielä tästä ristin kautta tulevasta rauhasta. Ristin luona vuottaa rauha. Se on sitä todellista armoa ja rakkautta. Luotetaan ristin työhön. Alempaa, kun tuntuu, että ei jaksakaan laulaa noin ylös. Tahraiselle puhdistusta risti tarjoaa. Kulkenut saa käydä liki Jumalaan. Risti viittaa ajan yössä tietä kotiin, jos ei
seloisi, korpeen eksyisi. Ristivitaajan yössä tietä kotiin. Niin, eilen saattiin olla tuolla yhdellä paikkakunnalla nuorten tilaisuudessa ja ehkä yksi nuori oli siellä kokouksessa, mutta sitten lähdettiin kadulle ja käytiin paikassa ja toisessakin. Ja sitten minä kävin yhden ihmisen, lisäihmisen mukaan sinne. Arvelin, että senkin pitää päästä kadulla käymään. Ja ristitty ihminen ja kaappasin mukaani kasaan traktaattia ja kutsuja. Ja läksin sitten yhteen suuntaan menemään. Siellä tuli pimeä parkkipaikka tuli siellä ja kaksi autoa oli sille parkkeerattu ja minä katselin ympärilleni ja sanoin, että taidettiin tulla vikasuutta, ei täällä ole mitään. Niin se kaveri sanoi, että entäs noissa autoissa? Menin sinne autojen väliin, niin siellä olikin toinen auto täynnä nuoria ja toisessakin oli. Ja sitten kerromme heille herrasta ja on ne trakut, niin kuinka ollakaan niitä oli täsmälleen niin monta niitä trakuja kuin oli niitä nuoria. Ajattelin, että kiitos herralle, että siinäkin oli yksi todistus, että se piti silloin mennä sinne ja olla sen nipun kanssa siellä. Herra tällä tavalla vaikuttaa meissä ja rakastaa ihmisiä, kutsuu. Kiitos.